vittu, kun tää kaartaa vasemmalle koko ajan. Mä iloinen juttu. Joo, on se susta sekunnin jäljessä. Mitä? On se susta yli sekunnin jäljessä. Niin, mutta tää on ihan pitun perseestä. Kumpa sä näkisit, kuinka paljon mä joudun kääntämään vasemmalla? Ei! Mä törmäsin ihan vitun kovasta vauhdista. Mutta sitä eroa on kyllä tarpeeksi. Mutta... Tuo kai näkyy savupilvit vai ei? Joo, se auto hajos. Sun auto vai? Joo, ja auto hajos. Keskeytikö se ihan lopussa? Joo, keskeyti. Se meni moottoririkki. Nyt on mielenkiintoista. Tää on ihan rikki tää mun auto. Ei vittu, toi on turhauttavaa, Jarkki. No joo, mä olin jo voittanut monta kisaa tänään, joten sama se yksi. Mä olin periaatteessa voittanut tonkin, mutta mulla oli niin takki auki siinä viimeisellä kierroksella. Jes. Tässä oli kyllä kovan työn takana. Ei. Melkein hävisi. Millaisen kierrosajan mä saa? Ihan rikkinäinen auto. Oh my Jesus, vittu, sieltä se tuli. No kyllä sä periaatteessa voitit jo. Tää sytty palaa! Tää auto sytty palaa! Vittu, mä pääsin maaliin. Tosi dramaattista, mä haluan kyllä nähdä sen streaming. Tosta. Sä voitit vissiin 2 kisaa ainakin. Mä olisin voittanut kolmannenkin, jos sitä olisi kesken.